valta, haluaisin tarttua siihen. Sehän on väen valta. Ja kuka on meille antanut tämän sanan väkivalta, että se tarkoittaa negatiivista? Se on meidän alistaja. Se tuhatvuotinen valta, joka meillä on ollut. Kiitos tästä omien huomautuksesta. En malta nyt ihan lyhyttä kommenttia vielä laittaa tuohon, mitä J.P. sanoi, siis kurkien itsenäisyys äänestyksestä ja siitä reaktiosta, mitä se on saanut aikaiseksi. Mutta kylläpä, jos me kelpaa sinne eturintamaan niin taistelemaan sitten länsimaiden tuolla ja suomalaistenkin opettamina, se on niin isisiä tai kuta siellä sitten niin viholliseksi arvoreenkin vastaan. Hyvin semmoista niin kuin kaksinaamasta tuntuu sormen. Mutta okei, suuret kiitokset siis. Tässä semmoiset tietopaketit tuli, että ajatuksia kuisee päässä, niin annetaanpa yleisölle puheenvuoro. Tai kysymyksiä, kommentteja. Lisää. Siinä minä tuon nyt juoksevan tämän mikkiin sitten. Mielellään saa myöskin esitellä itsensä. Kiitos. Minä olen Pentti Julkunen, toimittaja. Tuli mieleen tuosta kirjaston perustamisideasta ja kysymys ylipäätään siitä, että mitä olisi tehtävä. Näissä molemmissa uskontoa käsittelevissä puheenvuoroissa esitettiin näitä perustelusti, että uskonnoille pitäisi esittää jotain toivomuksia. Sitten tietysti se on arveluttavaa mennä neuvomaan toisia, siis esimerkiksi uskovaisia, että mitä heidän pitäisi tehdä, mutta jos nyt kuitenkin niin tehdään, niin mitenkin tämä tehdään käytännössä? Siis miten luodaan sellainen keskusteluyhteys, jossa siis ne sellaiset ihmiset, jotka se kuuluvallisesti käsittelemme asioita, niin saamme yhteyden uskonnollisiin liikkeisiin. Ja voimme sanoa, että teidän pitäisi menetellä sodan ja rauhan kysymyksissä. Toivoisimme, että tekisitte tällä ja tällä tavalla. Ja sitten pyydämme teitä nyt sitten vuorostanne sanomaan, että mitä meidän ei-uskovaisten, muuten vaan asioista nostuneiden ihmisten pitäisi tehdä. Että siis mä tarkoitan tämän aika vakavaksi kysymykseksi siitä, että millä tavalla ihan konkreettisesti kirjastoja perustamalla ja muuten saataisiin tällaisia keskusteluyhteyksiä aikaan, koska niitä nyt ei oikeastaan tällä hetkellä oikein yleisesti ole olemassa. No niin, haluatko siellä ääni vastata? Ole hyvä. Kiitos, tuo on tietysti hyvin olennainen kysymys. Todennäköisesti tuo JP-lopetus on tärkein siinä mielessä, että pitää perustaa kirjasto, eli meillä pitää olla tietoa asioista. Me edetään maailmassa, jossa on enemmän tietoa kuin koskaan ollut, niin kuin eksponentiaalisesti enemmän. Ja tuntuu, että me niin kuin tyhmennymme niin kuin suhteessa tiedon määrään käänteisesti. Näin monimutkaisesti voi sanoa. Eli meidän pitää tiedon kanssa toimiminen on tärkeää, mutta sitten toi sun kysymys niin kuin näistä uskonnoista, mitä niiden kanssa, koska se on tosiaan, että sormen pystyssä sinne mennään, niin kuin, että nyt pitäisi tehdä näin, niin siinä tulee vastaan niin kuin hyvin nopeasti. Mutta se on, eihän siinä ole niin kuin helppoja ratkaisuja. Eli se, mistä lähdetään, on tietysti kommunikaatioyhteyden rakentaminen. Rakennetaan jonkinlaista yhteisen puheen aluetta. Eli yritetään edes päästä keskustelemaan siitä, että mitkä on ongelmia, koska siitäkin on niin kuin aika fundamentaaliset eri käsitykset, kun me lähdetään puhumaan asioista. Jonkun ongelma on jollekin hyvä asia. Minä olin opiskelija, opiskelin Tampereella yli 20 vuotta sitten. Ja oli jossain kongressissa, jossa oli Israelin juutalainen, joka oli tämmöinen myös niin kuin, hän oli tutkija, mutta myös rauhanaktivisti. Hänellä oli tämmöinen siihen aikaan 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa, tämmöinen rauhantentta. Eli hän kutsui sinne telttaan, oikeasti konkreettiseen telttaan,
juutalaisia ja muslimeja keskustelemaan asioista, laulamaan yhdessä, lausumaan runoja niin edelleen. Silloin mä tietysti opiskelijana niin kuin siinä niin kuin itsekseen mietin, että no on hyvänen nähkö, että onko mitään typerämpää niin kuin keksitty. Sitten jälkeenpäin olen ajatellut, että niin, ehkä hyvin pieni askel niin kuin niinkään suuntaan. Mutta juurikin noin, että me ei pystytä kovin pitkälle pääsemään vain semmoisilla jollain isoilla niin kuin, että valtionpäämiehet keskustelee siellä ja täällä ja yrittää ratkoa asioita. Meidän niin kuin, nimenomaan pitäisi päästä eri tavoin keskustelemaan tavalliset ihmiset, asiantuntijat, taiteilijat, poliitikot, aktivistit, uskonnollisten ihmisten edustajat. Eli tavallaan se kommunikaation tuominen on se ensimmäinen edellytys, josta päästään sitten aikanaan ehkä tekemään niitä tekoja, jotka sitten edistää vaikkapa rauhan kysymystä. Mutta sekin on jo pitkä askel niin kuin maailmassa. Kiitos, siinä oli hiipeillä kommentti. Niin, on ensimmäinen kysymys, niin haluan ilman muuta osallistua. Että miten voidaan luoda keskusteluyhteyttä? Sitten on varmaan 20 vuotta, kun mä asuin tuolla Vantaalla ja silloin siellä tapahtui se Joensuu. Eli sinne muutti paljon maahanmuuttajia ja ihmiset katsoi ihmeissään, että kaupanjonossa oli erinäköisiä porukoita. Me perustettiin Hakunilan kansainvälinen yhdistys. Ja eihän meillä ollut tietoakaan, mitä me ruvettiin tekemään, mutta sitten me ruvettiin kutsumaan niitä erinäköisiä. Mikähän Pirtti se olikaan, joku, joka saatiin kaupungilta maksutta. Ja me pyydettiin, että ne kokkaisi niiden ruokia. Haluttiin maistella ja siitä tuli hirveä sukseen. Ja sen jälkeen niin joku oivasi, että tämmöiseen toimintaan voi saada rahaa. Rahautomaattiyhdistys tuki sitä reippaasti. Se vakavoitu se homma. Tänä päivänä me käy se yhdistys, nyt en enää asu siellä, niin ne käy kansainvälistä keskustelua islamin ja juutalaisuuden ja vaikka sun minkään välillä. Mutta silti ne kokkaa ja silti ne tekee. Niillä on niinku just toi, mitä sä sanoit tavallaan, että on sekä iso ja sitten tää tämmönen joku ruohonjuuren ymmärtäminen. Sitten mä lisäisin tuohon yhden semmoisen vaatimuksen niin vähemmistöjen tai erilaisten ryhmien, erilaisten uskontojen, poliittisten puolueiden, toimijoiden niin kuin oikeudesta omaan kulttuuriin. Ja silloin kun puhutaan, että meillä on kaikilla oikeus omaan kulttuuriin, niin se tarkoittaa sitä vaatimusta, että pitäisi voida esimerkiksi kutsua tämmöisiin tilaisuuksiin ihmisiä. Pitäisi voida niin kuin julkaista omaa jotain lehteä tai jotain, joka kertoo siitä omasta perspektiivistä. Ja tämä on tosi vaikea juttu. Mä istuin 4 viimeistä vuotta Helsingin kulttuuri- ja kirjastolautakunnassa ja joka vuosi mä jouduin selittämään, miksi pitäisi esimerkiksi maksaa jollekin feministeille vaikka 10 000, että ne voisi tehdä omaa lehteä. Vaikka totta kai, jos ei kukaan pysty kertoa omasta perspektiivistä, niin mistä me koskaan tiedetään sen kassajonon erilaisista perspektiiveistä? Kiitos. Nyt täällä on jotain. Ole hyvä. I'm going to answer in French or in Italian because it's easier for me to speak freely and to make sentences. He's going to translate. Eli hän vastasi, joko ranskaksi tai italiaksi, katsotaan. Englanniksi se on vähän vaikea. Okei, je vais vous remercier pour la question. Ensin haluaisin kiittää kysymystä. Je crois qu'il y a au moins 2-3 éléments qu'il faut souligner sur ce sujet-là dont vous avez parlé. Luulen, että siinä on ainakin 2-3 elementtiä, jotka liittyy tuohon kysymykseen ja josta pitäisi puhua. Vous avez raison, il faut créer des liens, des liaisons entre les différentes religions qui sont présentes entre les différentes religions.
luulen, että olette oikeassa, kun te sanotte, että eri uskontojen välillä täytyy luoda yhteyksiä. C'est pour ça que je pense que c'est essentiel d'avoir des états multi-ethniques, multi-religieux, parce que c'est la façon dont les religions peuvent partager les ressources, partager les décisions, se connaître mieux, discuter, etc. L'un a dit en terre que le meilleur valtio probablement sont monietnisiä, moniuskonnollisia valtioita, koska se luo mahdollisuuksia näiden uskontojen välillä luoda yhteyksiä ja käydä dialogia. Clairement, il faut respecter les singularités des cultures, donc il faut les protéger, il faut que les cultures, la catalogue, etc., soient respectées avec de l'autonomie, etc. Täytyy myöskin kunnioittaa erilaisia kulttuuria, katalanin kulttuuria, lappalaisen kulttuuria niin poispäin, se on välttämättä. Et sur le sujet de la paix et de la discussion entre les religions, je crois qu'un très bon nouvel, c'est l'élection du nouvel pape. Parce que je crois que c'est le pape qui a fait les plus grands efforts pour la paix au niveau mondial. C'est conscient des risques des guerres, et qui vont pas pour discuter, pour empêcher les guerres. Tota, jos palataan tuohon uskontoon ja rauhan väliseen suhteen, minun mielestäni uuden paavin valinta on ollut iso askel eteenpäin. Hän teki todella töitä rauhan puolesta. Hän tiedostaa, että maailmassa on tuo sota väärä, ja hän aktiivisesti toimii, puhuu ja toimii rauhanpuolesta. Je ne suis pas finnois, je suis italien. Et pour moi, chez nous, en Italie, il y a un très grand problème sur les sujets des religions, des racismes, etc., ce sont les médias. Minä en ole suomalainen, olen italialainen. Mutta jos puhun italiasta, niin sanoisin, että meillä on erittäin suuri ongelma, joka liittyy rasismiin. Ja sen syy ovat on media, eli lehdistö ja radio ja TV. Nous on a parti de l'Ontario. Et on voit que les plus, la guerre est proche, les plus on se rapproche de la guerre avec les États-Unis. Les occidentaux, disons, et les autres, les plus, les médias deviennent racistes et violents, disons. Meillä Italiassa ei ole tiedona. Ja me huomaamme, että miten lähemmäksi tuo sodan uhka tulee, sitä rasistisemmaksi, jos näin voi sanoa, muuttuu median tie. Par exemple, si j'ai souvent les portefeuilles, c'est une bonne portefeuille dans la rue. Si c'est un arabe, un noir ou un réfugié qui vole les portefeuilles, c'est un réfugié violent avec un passé qui est musulman et donc qui est, etc. Eli, jos otetaan esimerkki, jos joku harrastaa teiltä rahapussi kadulla, se on melkein välttämätöntä, että se on ilman muuta, että se on joku muukalainen, musta, maahanmuuttaja, jolla on väkivaltainen menneisyys, jolla on tämä ja tämä uskonto ja niin poispäin. Tämä tarina toistuu melkein automaattisesti. Je crois que c'est un problème qui comme journaliste, comme syndicaliste, comme syndicat des journalistes, il faut discuter, et si vous avez la paix, il faut essayer. Qui ne sont pas propriétaires du journal, il faut essayer de changer cette chose-là, c'est aussi un phénomène, mais surtout en Italie. Jos me emme sen oikein, sehän sanoo, että sä oot toimittajaksi. Joo, okei, hän sanoo, että mä puhun nimenomaan sen takia, koska mielestäni se on toimittajan erittäin tärkeä tehtävä, toimittajan ammattiyhdistysjärjestöön tärkeä tehtävä, keskustella tästä, ymmärrän, että te ette omista lähtien. Että se ei ole teidän omaisuudessa lehtiin, jossa te työskentelette, mutta kuitenkin pitäisi kaiken keinoin yrittää niin kuin, toimia tätä vastaan. Ce que je veux dire, je veux dire, c'est que en Italie, il y a très fort rôle des médias pour créer la haine entre les religions. Et c'est tous les médias, toutes les émissions, c'est une chose qu'on a mis. Et donc,
Haluaisin lopuksi vähän sanoa, että Italiassa medialla on valtava rooli ja valtava vaikutusvalta. Ja niiden ainoana se tehtävä, mitä ne tekee, ne yrittää luoda uskontojen välistä. Kiitos. Nyt täällä on 5-60 pyydetty puheenvuoroa ja aika, sanotaanko nyt, lippanapa puoli tuntia jäljellä, että siirrytään. Nyt tänne annetaan yleisölle myöskin ääni. Pyydän esittäytymään ja semmoiset suht lyhyet napakat puheenvuorot. Nimittäin napakat. Minäni on Venne Lindman ja on tältä Tampereelta. Ja Lorenzo taisi sanoa, että rohkeasti ja avoimasti kysymyksiä. Kiitos siitä. Eli rohkeasti ja avoimesti olisi paljonkin varmaan kommentoitavaa, mutta napakasti. Tiedämme, että NATO uhkaa maailman rauhaa. Se on jänne, joka meidän tulee, sanotaan, tuhota, mutta tiedämme, että se ei tarkoita aseellista tuhoamista. Mutta NATO on paitsi uhka maailman rauhalle aseellisesti, se on myöskin uhka siinä mielessä, että se on tuotu ihmisten tietoisuuteen ikään kuin tällaisena lainausmerkeissä rauhan välittäjänä, ja joka valitettavasti tarkoittaa myöskin sitä, että me ihmiset olemme ikään kuin omaksuneet tämän tietoisen Naton roolin, jota meille kaupataan nyt niin kuin sen jälkeen, kun Varsovan liitto lakkasi olemasta, niin sen jälkeen kaupataan kaikissa tiedotusvälineissä ympäri maailmaa. Me tiedämme, mitä tuhoaa NATO kylvää maapallolla. Sen lisäksi, että se on sotilaallinen uhka, se myöskin aiheuttaa katastrofia maapallolla. Kaikki sodat tuhoavat maapalloa, tuhoavat ekologiaa, aiheuttavat nälkää, aiheuttavat sotia ja kaikkea sen lisäksi tappavat lapsia, viattomia ihmisiä, kaatavat hallituksia ja kaikki on voidaan tiivistää. Kaikkea tätä tekee NATO. Elikkä vielä tiivistettynä. Meidän on vaadittava, että NATO tuhotaan, lopetetaan. Meidän on tuotava se keskusteluun, että se on jäänne, joka on uhka maapallolle ympäri maailmaa. Kiitos. Kiitos. Oliko siinä myöskin kysymys Lorenzolle tai kommentoilta? Kiitos, kommentteja tiedellä. Joo, voin vaan lisätä. Ei ollut kysymys, tämä oli niin kuin ihan. Voin vaan lisätä, että rauhanomillisesti Ahtisaaren sanoen NATO on arvoyhteisö. Kysytään vähän nyt arvoa. Haluatko Lorenzo kommentoida sitä vielä? Ole hyvä. Olisin tehnyt ensin yhden kysymyksen, että minulla oli mahdollisuus
1993 olla Tyynellä valtamerellä 3 kuukautta purjehtimassa niillä pienillä ja isolla saarilla. Ja toteamukseni oli, että joka saarella oli vähintään 4 eri uskontokuntaa ja suurimmillaan oli 7 eri uskontokuntaa näillä saarilla. Ja mikä tarkoitus on Amerikalla niin kuin näiden kautta niin kuin viiä uskontua niin kuin maailmalle, onko taustalla joku muu? Ja toinen kysymys sitten tästä Jehovan todistajista. Kun mä oon siirrynyt tässä 4 vuotta taas eri paikkakunnalle, niin no, mulla on nyt vierailu 5 vuotta aina kuukauden välein 2 Jehovan todistajaa. Ja ensimmäisen kerran, kun ne kävi ja esittivät Jumalaa, niin minun nähän on, että minun Jumalan kuva on tuolla kaapin päällä, siinä on vaarin kuva, joka katselee, että minä uskon siihen vielä ja niin, että minua että niin saa Jeesukseen uskomaan. Vaan ne on systemaattisesti käy kuukausittain aina 2 kaveria. Ne on nyt vielä semmoinen läppäri ottaneet itselle, että ne tämmöistä heikosti lukenuta ihmistä niin manipuloi. Vaan sanon kyllä, että kova homma niillä on. Onko nyt tarkoitus, jeholaisilla nyt hyökätä niin Venäjälle, koska näyttää, että Putin on niin hampaisa, että on tämmöinen laaja kampanja niin Venäjän valloittamiseksi, koska Amerikallahan on se tavoite, että ensimmäisen 100 vuoden aikana ne vallottaa Venäjän mantereen, koska siellä on rikas ja käyttämätön manner Amerikan käyttöön. Onko tämä utopinen minun ajatus? Kiitos. Kiitos. Johan todisteista ekana, niin kyllähän ne yrittää niin kuin maailmaa vallottaa, mutta se mitä sanoit, että kova homma niillä on. Eli ne tekee todella paljon julistustyötä, eli se on heidän tehtävä. Se kuuluu, jos näillä muilla amisseilla on omat tehtävänsä, lestaatilla samat jutut, niin Johan todisteista, se heidän juttunsa on, heidän pitää julistaa. Tämä on niin kuin heidän homma. Mutta ne tulokset on kyllä huonoja. Että ne juurikaan ihmiset ei käänny sen kautta ainakaan tämmöisissä perinteisissä länsimaissa. Mutta se on niinku se juttu. He ei välttämättä usko itsekään, että ne pystyy ketään taivuttaa, mutta se on niinku heidän Jumalan palvelustaan, että he käy sillä ovelta ovelle. Mutta ne kyllä lopettaa, jos sanoo tiukasti, että ei tarvitse tulla. Mutta se, että se Venäjän juttu ei ole todistaja, että toki ne yrittää Venäjäkin valottaa, mutta nyt muutama kuukausi sitten, siis tämän vuoden puolella kuitenkin Venäjä kielsi Jehovan todistajien olemassaolon Venäjällä. Eli se on kielletty uskonnollinen järjestö Venäjällä tällä hetkellä, mikä on mielenkiintoista vaikka ihan tämmöisen uskonnon vapauden kannalta. Osaatko kertoa taustaa? Se nähdään tällaisena lahkotyyppisenä, liian voimakkaana itsenäisenä organisaationa, joka tietysti myös, että ei myöskään Venäjällä osallistu tietenkään armeijan toimintaan, eivät niin kuin armeijan palvelukseen eikä muuhun. Eli se on liian omapäinen, omavaltainen, lahkomainen, ehkä vähän liian amerikkalainenkin venäläistä makuun. Mutta se, vaikka mitä mieltä olenkin ihan todistajista, niin se Venäjän toiminta ehkä vähän liian radikaalia. Mutta toi Tyynenmeren noi saaret, niin oliko ne nämä uskonnollisliikkeet siellä niin kuin alun perin olleet vai mä en ihan tauttanut tätä? Minä tämä kysyin, että ne ei ole ollut alun perin, ne on niin kuin tullut sinne viime aikoina ja niillä oli jokaisella oma kirkkonsa ja ne hälytti kaasupullot oli rivotettu se ove eteen, niin niillä taputteli aina porukat niin kuin heräseet. Joo, tämä jännittävää.
En osaa sanoa, mutta kuulostaa, mitä mä yrittää kantoa. Se ei ole kuullut tosiaan tuosta. No niin, siinä on tutkija oli aihetta. JP:llä oli kans kommentti. Joo, mä oon alkanut arvostaa näitä eri uskontokuntien julistajia ja katukampanjan tekijöitä, kun olen viikoittain niiden vieressä, milloin missäkin propagoimassa tätä kommunistista aatetta ja ennen kaikkea myymässä tiedonantajaa. Se on vetänyt aika nöyräksi. Me voitaisiin varmaan oppia niitä aika paljon. Toi Reine kysyi tärkeän kysymyksen, että miten me voidaan lopettaa NATO, kiitos siitä. Se on tosi tärkeä. Sehän on ihan Olof Palmeen linjoilla, koska jos ajatellaan, että me laaja vasemmisto Skandinaaviassa ajateltiin, ja edelleen osa meistä ajattelee, että meidän täytyy pyrkiä ydinaseettomaan Pohjolaan. Mutta eikö Palme halunnut, että Pohjolasta tehdään demilitarisoitu vyöhyke? Näitä puheenvuoroja me tarvitaan mennä yli vaan sen, että sanotaan, että ei liitytä NATOon tai että ei hyväksytä enää sitä ajatusta, mitä pohjoismainen yhteistyö Nordefcon kautta tarkoittaa, jossa nimenomaan tämä PARP, eli NATOn partnership on viisi ja EDA, European Defense Agency, on ensimmäisenä yhteistyökumppanina, että kiitos, lopetetaan sen NATO. Täällä on pyydetty puheenvuoroja, mutta nyt, kun tämä väki vaihtuu, muistut tänne. Okei, mä tämän, ei, anneta ilman muuta sulle puheenvuoron, koska ei vitsi, tulkki aina kääntää, kun tänne muistat sille. Muistutan illan tilaisuuksista, että taiteilija juhlapuolen konsertti on ravintola Lätenaskel 19, Ritva Sorvelin Helena Ryti, synonyksen musiikkia on, ja siis liput kympin tuolta kioskista saa ostaa, ja sitten on ylioppilastalolla iltaklubi vaatimuksella kapitalismin muskaksi. Kerttu Järvelle rauhoitettiin MC Kaino, Oltiopias, anteeksi, ja näin. Niin ihan tämmöinen pieni tieto, okei, meillä on nyt vieras kaukaa, että... Okei. Joo. Je vais répondre à la camarade. Olisin reagoida tai vastata tuohon, mitä sinä sanoit tuossa äsken. Je comprends très bien ce qui dit, parce que c'est la même chose qu'il s'agit en Italie. Il dit l'OTAN est quelque chose de bien pour faire la paix et aider les gens qui font des conflits. Ymmärrän varsin hyvin, mitä sinä sanot, koska meille levitti tämän sama viesti, että NATO harrastaa hyvän tekeväisyyttä, levittää rauhaa ja yrittää auttaa. Se on propaganda. La font exprès pour rendre difficile l'opposition à l'OTAN, c'est clair. Tietysti sillä halutaan vaikuttaa meidän vastaaviin, NATOon vastaan toi, meidän vastaaviin. Mais quand on parle avec les personnes qui soutiennent, disons, cette rôle de l'OTAN, il faut lui demander où c'est nous. Parce que c'est le mot où les nations discutent, parlent et essaient de chercher des solutions aux conflits et aux problèmes internationaux. Mutta näille ihmisille, jotka puolustavat ja ovat sitä samaa mieltä, tietysti siinä yksi tärkeä argumentti on, että kysyy heiltä, mitä on YK:n rooli. YK:n on se paikka, missä kansat keskustelevat keskenään ja etsivät ratkaisuja. Il y a la présence aussi des nations du sud du monde, où ils peuvent parler. À quoi contraire, est-ce qu'il s'agit à l'OTAN? Qui est-ce qui décide à l'OTAN? Selon certains, les pays développés, etc., les impérialistes. Koska YK:ssa myöskin tietysti siihen keskusteluun osallistuvat ja ovat siellä edustettuna myöskin etelämpää. Tässä NATOssa tiedon, että kuka päätökset tekee. Et il ne faut pas, il faut continuer la lutte pour la paix contre l'impérialisme et contre l'OTAN. Il ne faut pas désespérer.
Tunnen, että taistelu rauhan puolesta imperialismia NATO vasta täytyy jatkaa, eikä tarvitse, eikä saa menetä toivottavasti. Je me souviens, quand il y a en 2003, il y avait 3 millions de personnes à Rome contre la guerre en Irak. Si on l'a fait une fois, on peut le refaire. Mä muistan vuonna 2003, Roomassa marssi 3 miljoonaa italialaista Irakin sotaa vastaan. Tämä on kerran ollut mahdollista. Miksi se olisi uudestaan mahdollista? Je veux dire aux camarades qui avaient été des témoins des jours-là, et lui répond avec des mots que je voudrais avoir beaucoup plus de camarades comme lui en Italie. Comme lui? Oui, voilà. Haluaisin vastata tuolla toverille, joka puhui tuota Jehovan todistajista. Joo. Että haluaisin, että enemmän näitä tovereita niin kuin sinä Italiassa. Se alsaisi. Hyvä. Okei, kiitos. Nyt käytän diktatorisia oikeuksia ja herrojen puheenvuoron järjestystä. Pyydän nyt tämän tänne. On varmasti odotettu jatkoa. Okei, kiitos paljon teille. Oli paljon hyviä puheenvuoroja. Ja katsojilla oli myös hyviä mielipiteitä ja puheenvuoroja. Mä haluaisin kysyä, että me kaikki tiedetään, miten nuoret heitä kiinnostaa politiikka ja he eivät oikeastaan tiedä mitään. Mutta mitä me voidaan tehdä enemmän, että heitä kiinnostaisi politiikkaa ja voidaan saada heidät mukaan? Että he voivat parantaa niin kuin ihmisiä. Kaikille ei ole mitään väliä. Saanko heti vastata? Ja mä haluaisin kysyä, että maailmassa on kommunisteja ja aika paljon, mutta kaikki on niin hajanaisia. Ei ole, niin kuin, ne kommunistit ei olla yhdessä. Miksei me olla yhdessä? Ja miksei kommunistiset aatteet nouse, vaan sen tilalle fasistiset, rasistiset aatteet nouse? Mitä me voidaan tehdä sen? Siinä on kuulkavaa panelistoja. Kuka aloittaa? Mä voisin kuitenkaan vaan sen verran, että ainakin jos säkin enemmän on tuolla äänessä, niin kyllä se varmaan olette sen. Okei. Kyllä se siltä. Tehän mä voisin just. Joo. Allez, j'ai une impression qui est différente, c'est-à-dire j'ai l'impression que au moins en Italie, les gens n'aiment pas la politique, mais ils sont quand même intéressés, pas non intéressés, ils sont intéressés mais ils font pas la politique. Toinen kuva, toinen mielipide tästä, ainakin jos mä puhun Italiasta, on totta, että ihmiset eivät osallistu aktiivisesti politiikan tekoon tai tekemiseen, mutta seuraavat sitä. Il parle de la politique et de leur situation sociale, de leur futur, mais ils arrivent pas encore à agir et à faire partie d'un Okei, ihmiset kuitenkin ovat hirveän huolissa omasta sosiaalista asemasta, omasta tulevaisuudesta, mutta eivät löytäneet vielä tietä siihen aktiiviseen toimintaan, eivät liitty puolueisiin ja niin poispäin. Tätä puolta ne eivät vielä niin kuin löytäneet. Et ça c'est une chose qui est quand même difficile, qui empêche l'action parce qu'ils ont peur de perdre le travail, etc. Et, ok. Monille Italiassa nuorille, kun nuorista puhutaan, ne ovat enemmän kseenisuutta pätkätyöstä. Eli henkilökohtaisesti Lorenzo sanoi minulle, että minulla on sellainen työsopimus ja se loppuu tässä marraskuun lopussa. Eli
tämä aiheuttaa suuria vaikeuksia ja aiheuttaa pelkoa. Et en plus, il y a une chose liée à l'idéologie dont je parlais avant, c'est-à-dire que la chute, la crainte de l'Union soviétique rend l'option socialiste, disons, moins crédible pour l'instant. Io sì che non è ideologico, non è quello che vuole, non è scritto un romanzo. Tästä syystä tämä sosialistinen vaihtoehto kärsi uskottavuudesta tässä vaiheessa vielä. Ja plus en Italy on la crise très fort du mouvement communiste, parce que nous, les partis communistes italiens, s'est dissous et devenu social-démocrate, c'est-à-dire qu'il a déjà pas son envie, on a perdu une bataille, on a perdu la guerre. Et c'était l'ennemi qui avait raison. C'est un message qui est désastreux pour ceux qui, comme moi, essaient de reconstruire une option socialiste comme ça. Il y a vielä Italiassa kommunistinen liike on syvässä kriisissä. Meillä oli PCI, eli Italian kommunistinen puolue, vahva puolue. Se hajotettiin, se muuttui sosiaalidemokraattiksi puolueksi, eli me emme hävinneet taistelua, vaan koko sota, jos näin voi sanoa. Ja se myös oli voitto vastustajille, koska se kertoi siitä, että tämä meidän, mitä me sanomme, tämä ei tarjoa ratkaisua. Ja se tekee minun kaltaisen tovereille työtä erittäin vaikeaksi, kun me haluamme rakentaa uutta kommunistista puoluetta, uutta sosialistista vaihtoehtoa. Et t'inquiète pas, on va arriver aussi aux jeunes parce que ce sont ceux qui sont les plus exploités aujourd'hui, au moins en Italie, qui vivent sous leur vie, sous un peu cette situation. Mutta mä uskon kuitenkin, että jonakin päivänä me saavutamme tätä tavoitetta, koska ihmiset on elää köyhyydestä tänne ja tämä on meidän toive, sieltä se tulee ja sieltä se lähtee. Je vais répondre aussi sur le communisme en Italie. Vielä yksi huomautus koskien maailman kommunistista liikkeestä. Tu as raison. Ça c'est une question dont nous avons parlé en 2011, je crois, mon parti a parlé en 2011 et on a proposé de faire des campagnes au niveau mondial. Parce que c'est vrai, la situation est grave, on risque un troisième guerre mondiale. Et donc on ne peut pas rester silencieux ou agir seulement dans chaque pays. Olet oikeassa, mitä olit sanomassa tuossa, ja olet se niin, että mun oma puolueeni teki ehdotuksen vuonna 2005, ehdotimme, että kommunistisen puolueen pitäisi toimia maailmanlaajuisesti, maailman tasolla, koska tilanne maailmassa on erittäin hälyttävä. Meillä on kolmannen maailmansodan uhka, me emme voi enää olla hiljaa. Il y a des sujets entre les partis communistes dont on discute parce qu'on n'a pas les mêmes points de vue. C'est normal. Quand même, moi, je parle des mêmes points de vue de l'Union sur tous les sujets. Mais quand même, on est là, on essaie de construire des choses ensemble, sur des choses qu'on partage, et puis le reste, on continue à discuter, c'est ça. On aiheita, josta kommunistit maailmassa keskustelevat. Minä en välttämättä jaa kaikki IP-mielipiteitä, mutta monta asiaa, koska me olemme samaa mieltä ja tästä me keskustelemme. Tästä pohjasta toimimme yhdessä ja jos se, mistä me olemme eri mieltä, siitä jatkamme. Kiitos ja IP-mielipiteen aikaa siihen. Kaikkia kiitos, kun olette nyt, mistä me ollaan eri mieltä. Okei, kello 16 tässä tilassa tulee seuraava tilaisuus, että ehkä viisvainen mieli, ehkä viimeistä pitää lopettaa. Siis on aikaa vastata. Joo, kyllä vastataan aikaa. Koska kysymys oli hyvä, niin mielelläni vastaisin. Mä en tiedä, mistä me ollaan eri mieltä. Mutta ihana, kun italialaiset teki valtavan aloitteen, että kaikki maailma. Me tehtiin pari vuotta sitten tässä maailman kommunisti- ja työväenpuolueiden yhteisössä, joka kokoontuu kerran vuodessa nyt pari viikon päästä Pietarissa.
niin mä luulin, että mä olin surullinen hullu silloin, kun me tehtiin aloite siitä, että kaikki arktisen alueen kommunistit allekirjoittaisi yhteisen julkilausuman. Mutta nehän otti ja allekirjoitti sen. Ja sen jälkeen ne tuli kaikki sanomaan, että ei tämä riitä tähän, meidän täytyy tehdä vielä jotain. No, mä tulin sitten takaisin kotiin ja mä esitin täällä meidän porukalle, että ne haluaa tehdä jotain, kun ne on marksilaisia. Ja sitten me päätettiin, että no tehdään. No sitten joku sanoi, että meillä on rahaa. No sitten mä esitin Euroopan vasemmistolle, että nekin tulisi mukaan ja sitten ne maksaisi. Ja sitten ne suostu siihen. Ja sitten yhtäkkiä, herran jumala sentään, meillä oli maailman kommunistit, siis arktiselta alueelta, laskikaa niitä jotain 11 puoluetta. Ja sitten Euroopan vasemmisto, niitä on 40 puoluetta, niin yhtäkkiä Suomessa. Eli se on mahdollista, siis kun tekee aloitteita. Kiitos Lorenzo, kun sanoit, että ei pidä tämmöiseen pieneen arktiseen keskittyä, että mitähän mä paremmin kuin päästä siellä Pietarissa keksikään. Ja sitten se, että toi, mitä nuoret. Mä oon itse tullut tähän politiikkaan rauhanliikkeen kautta, kun oon ollut taiteilijoiden rauhanjärjestössä Marseilla ja sitten löytänyt sieltä niin tiedonantajalehteen ja sitten luin sitä. Se on mun tie. Ja pahin mahdollinen juttu on se, että ruvetaan järjestämään jotain nuorille. Paras on se, että ne, jotka politiikkaa koordinoi ja tekee, niin katsoo, että ne löytää semmoisia nuoria, jotka haluaa ottaa jotain roolia ja antaa sitä. Ei se ole sen kummoisempaa. Okei, tämä oli aihe, oli siis radikaalin rauhan ristiriita, uskottu politiikka ja populismi, erityisesti tähän politiikan osuuteen menty nyt. Radikaali rauha, jos mitä alussa sanoin, niin sen pitäisi olla sitä puolustamassa hyvin laaja rintama, ja kommunistien pitäisi olla se, mun mielestä se avant-garde, jolloin se terävä analyysi asioista ja niin kuin kirkas näkemys. Ehkä tässä nyt sitten niin kummanko, jotta palataan tähän otsikkoon, asia olisi vaikka kuinka paljon silloin oli nyt. Sulla oli vielä, tuleeko? Täällä oli, joo, mutta tässä mä äsken sivutin. Herrat tässä, menikö jo ohi asiasta vai? Okei, mitä sanotko lyhyitä napakoita kommenttina? Nähän hyvin ajan luonnollinen, niin voi sanoa tässä. Seuraava tehtävä nettelössä. Joo, minä tämä kirjasto pani liikkeelle. Ja heti viittain minä syöksyin pääni sisällä suoraan nuoruuteen. Eli siihen aikaan, kun Euroopassa rakennettiin Marsan sopimusta, siihen aikaan, kun oli ydinsodan uhka toisen maailmansodan raunioilla, Suomessa rauhanliike, kommunistit, kansandemokraatit, muut aktivistit olivat rauhan liikkeen luojia, nousi eteen ydinaseeton Pohjolan tavoite, ja rauhan liike teki tämän kirjaston ydinaseettomasta Pohjolasta aloittamalla Utsjoelta rauhan viestin päätymällä Helsinkiin, kaupunki kaupungilta, kylä kylältä. Ja siinä matkalla allekirjoitettiin Tukholman vetoomusta ja messuhallissa järjestettiin tämän viestin vastaanotto, johon kutsuttiin myös ministereitä. Ja tämän messuhallin tapahtuman jälkeen hallituksen kaikki ministerit allekirjoittivat Tukholman rauhavetoomuksen. Rauhanvetoomuksessa oli 1 000 000 suomalaisen allekirjoitus. Se on eräs kirjaston muoto. Kiitos. Edellinen puhuja oli mittakirvesmies Mauri Perä, kansainvälisen puutyö- ja rakennusliiton pääsihteeri. Toki nyt eläkkeellä ilmeisesti, mutta minä olen Lassi Mettälä Pojonperästä. Ja viime kunnallisvaaleissa levitin Loimaan torilla meidän kommunistien vaalimainosta ja törmäsin siinä sitten kristillisen puolueen levittäjään ja vähän minua jätkäämpi mies ja
hän jossain vaiheessa kaukaisi, että jos teille kommunisteilla on uskonta kielletty, niin sanoi, no ei toki, sen on jokaisen henkilökohtainen asia. Näin ongelmallista on tämäkin, mitä meistä ajatellaan. Ja sanoin, että olen keskustellut tämän Unto Kiiskisen kanssa, joka kirjoittaa myös tiedonantajaa ja on tutkinut meidän kulmakunnan, hän asuu Jokioisilla, melkein naapurikunta siinä, punaisten kohtaloista ja kirjoittanut kirjan muun muassa Äitiä en jätä, jossa 14-vuotias tytär, ja otetaan äitinsä mukana. Ja me juttelimme hänen kanssa 2 tuntia, hän tuli meidän kahville, emme löytäneet minkäänlaista ristiriitaa monestakaan asiasta. Ja mä mietin, kun kävin näitä Jehovan todistajia, minä juttelin Ummet ja Lammet niiden kanssa ja kaksi reippasta rouvaa sieltä tuli ja ne aina en puhunut mistään politiikasta, vaan ihan näistä arkipäivän asioista. Houkuttelin, meillä on pieni teatteri, oli silloin houkuttelin ja se lupasi, että meidän teatterissa ei riisuuduta, ei kerroilla, ei pyytänä Jumalaa. Ja yllätys, yllätys, sieltä joku Jehovan porukasta tuli meidän kanssa. Mutta siis tämä uskovaisi tekee Suomessa tällä hetkellä hirveän paljon työtä pakolaisten kanssa. Ja meillä löytyy erittäin paljon uskovaisten kanssa yhteisiä asioita. Ja Kursti Veikko ja hänen poikansa, niin nämä on yksi esimerkki. Usein tämä on Kursti esimerkki kommunistien aloitteessa valtuustossa. Kiitos. Nyt tulee paneelista kommentteja näihin puheenvuoroihin. Joo, sinun mennä sanottuna tässä, siis alussa mä esittelin kyllä myöskin Turkin nimet, kun hänelle ei ollut tuota lappua tuossa, niin sitten pyydettiin tuossa työjärjestyspuheenvuorossa uudestaan, niin äkkiä sen kirjoitin siihen. Huomasiko Turkki itsekään, että se ei ilmesty siihen. Posso parlare in italiano? Sì, ma loro lo devo tradurre. Il mio nome è Michele Tascarella, vivo in Finlandia da oltre 30 anni. Aspetta, Michele come? Tascarella. Dimmi io Michele Tascarelli, faccio un suo messo io, come che metta vuoi? Avanti. Una domanda che volevo fare, quella di attualità. Sappiamo che in Europa, in questo momento, riguardo alla Spagna, da una sentirata una crisi, dove si chiede la secessione da parte della Catalogna della Spagna. La situazione sta diventando molto critica e si sta degenerando in una guerra civile, diciamo, no? Adesso io dico il marxismo è per unire il proletariato, ok? No, io mi ricordo che non lo pensavo nel film, questa prima dico night nella tappa tu ma te Spagna se io sono in crisi se io sono chiuso in Catalogna niente nei suoi resta tilanne on kriittinen, olemme kun menossa kohti kansalaissotaa. Tiedämme, että marxismin tehtävä on yhdistää työläisiä. Tämä valitettavasti on... purtroppo anche comunisti, certa falsa sinistra, falsi comunisti, che sono coinvolti, specialmente la parte catalana, sono coinvolti in questa disputa, in questa una specie di avventurismo, una specie di che non diventano pedine dell'imperialismo, perché l'imperialismo ha tutto l'interesse di dividere, cioè usare questa vecchia forma dividi ed impera, ok? E questa secessione non vuol dire altro, lo sfacello, la divisione della classe operaia, più verso il social sciovinismo si crea, e questo favorisce il fascismo,
io sono per l'idea che non, nessun appoggio alla monarchia, al governo spagnolo, ok? Però nemmeno l'appoggio alla secessione. Penso che il proletariato si deve preparare alla rivoluzione. Ajetaan ja tuetaan Katalonian itsenäisyyttä, sitä kautta ajetaan sovinismia, nationalismia ja jopa fasismia. Ymmärrän, että ei voi kuningaskunta ei voi sillä antaa tukea, mutta toisaalta ei voi myöskään ymmärtää, että voisimme niin kuin antaa tukea tällä pyrkimyksellä irrottaa Katalonian Espanjaa. L'ultima domanda. Sto pensando perché in Italia ci sono certi movimenti uguali alla Catalogna, per esempio la Lega del Nord, la Lega Catalana o la Lega Veneta, c'è anche il Sud, io vengo dal Sud, Napoli, ok, vabbè, a Napoli si parla dei Borboni, ok? Oppure la Sicilia. La Sicilia vuole la sua finanza, vuole la sua indipendenza. Questa è una cosa analoga che è molto pericolosa in Italia. Se questo succede in Catalogna, sarà da vedere in Italia come si sviluppano questi modi. Io non vuole sitä esimerkkiä, että tästä testo voi syntyä Italiassa on samankaltaisia tilanteita. On Liga Nord, tiedätte, Liga Padania. Padania eli sun alueelle Italian pohjoispuolella on Venetossa samantyyppinen liike, on Borbonit, Sisiliassa ja niin poispäin. Jos tämä niin kuin tuo hedelmiä ja jos tämä tilanne kehittyy sellaiseksi, se voi olla erittäin vaarallista myös Italian ajattelua. Kiitos. Haluatko nostaa sen vielä? Tätä joo, nyt kello on varttivälin 4 ja nyt panelisteilta lykkäiset loppukommentit on siis niin paljon asiaa ja niin, että tämä asia on ihan pakko jatkaa. Erityisesti Aini on kirjoittanut myöskin kirjan islamista, niin en kirjoittanut sitä itselläni ylös, kun ajattelin sen, vaan mä itse kerroin siitä, mutta jos mainitsit sen kuitenkin, että sitten on ainakin kirjastoista saatavilla, ehkä divaleista. Okei, semmoiset napakkat lyhyet loppupuheenvuorot. Kiitos yleisölle aktiivisesta osallistumisesta ja polveilevasta runsaasta keskustelusta. Esimerkiksi tämmöinen teema kuin uskonto ja kirkon rooli, ne käsittelemme. Mutta ole hyvä, Aini, aloita. No noin kirjat, mistä mainitsin, niin pari kirjaa on kirjoittanut islamista, poliittinen islam. Viime vuosituhannen puolella kertoo teoreettisimpia juttuja väitöskirjoja, sitten islamin globaalit verkostot. Siinä voitiin vähän ymmärtää, että mitä tämä terroristinen islam tarkoittaa, miten se tähän globalisaatioon liittyy, minkälaista se on ja sen sellaista. Ehkä vähän sellaisia verkostojuttuja, miten tämä islam toimii verkostomaisesti. Mitä tästä voisi sanoa niin kuin summa summarum, mutta itse haastava, jossa on kovasti isoja tärkeitä asioita, mutta se mikä ehkä päällimmäisenä on tämmöinen niin kuin loppukaneettina, mitä voisi sanoa, että tässä maailmassa on tietysti monenlaisia huolestuttavia kehityskulkuja menossa eri tasoilla, eri toimijoiden taholta ja eri tavoin, olipa sitten mediaa tai poliitikkoja tai ihmisiä, niin jotenkin musta tuntuu, että on myös hirveän paljon semmoista valmiutta toimia vastavoimana tai rauhan puolesta. Eli se tehtävä, mikä meillä on tutkijoilla, poliitikoilla, kansalaisilla, kansalaisjärjestöaktiiveilla, olla niin kuin tekemässä se oma panos
siihen isoon rauhan pataan, eli tavallaan tehdä se oma siivu, oma työsarka, niin jotenkin sitä kautta mä näen, että löytyy se semmoinen sopiva hyvä vastavoima niille trendeille, mitkä eivät ole nykyään hyviä. Eli vaikka voisi olla pessimistinen tästä maailman kehityksestä, niin maailma on tällä hetkellä myös monella tavalla hyvällä mallilla. Köyhyys on vähentynyt, tämmöinen radikaali köyhyys on vähentynyt maapallolta tutkimusten mukaan. Ja monia muitakin asioita menee hyvään suuntaan, mutta paljon on tehtävissä, mutta että mä uskon, että sitä valmiutta on tehdä, eli sitä pitää, työtä pitää tehdä ja jatkaa eri tavalla. Kiitos. Loppuun joku ajatus, niin ajatus kansojen itsemääräämisoikeudesta. Voisi kuvitella, että kun tässä on puhuttu kurdeista ja katalaneista ja venezuelaista ja että tämä on jotenkin vaikeaa. Ja mä en suostu tätä vaikeaksi kyllä ottamaan. Otetaan helppo esimerkki. Suomi irti EU:sta. Sitähän me ollaan sanottu. Ja sitä me omassa politiikassa ajetaan. Mikä tästä nyt sitten tekee helpon? Se, että täytyy kysyä, että kuka sitä vaatii ja kuka sitä niin kuin esittää. Suomessa libera oikeisto ajatushautomo, eli siis oikeisto esittää, että Suomi irti EU:sta. No esittäähän sitä myöskin nationalistit ja rasistit ja vaikka minkä väriset tulevaisuudet sanovat, että Suomi irti EU:sta. No miten me sitten sanotaan? Me sanotaan siihen yksi aika tärkeä lisä, että Suomi irti EU:sta ja kapitalistisista rakenteista. Ja se on jo aivan eri asia. Ja nämä samat kysymykset on erilaisissa tilanteissa myös siellä Kataloniassa. Eli kysytään ja mennään vähän pitemmälle, että kuka vaatii ja mitä. C'è una repressione, diciamo che il governo spagnolo si
questa situazione crea degli indipendentisti per una repressione e per restringere gli spazi del mondo. Una radice di franchismo c'è ancora di fronte. Vi ho detto in Catalogna, come Nehnitz, Sorbonne, Alitus, Adrasta, sanno si ne tassina, si taustana, neche, et si non viene. Si non vielä fascis mia frankismon takana siihen, mitä hallitus tässä vaiheessa tekee itsenäisyyttä ajavien ihmisten kohdalla. Questa repressione e restringimento della libertà non è niente successo, ma è fatto in tutta la storia. Ed è questo che denuncia i comunisti spagnoli. Questo è molto chiaro. Tätä sortoa, joka nyt nähdään, ja tätä, että vapauksia kavennetaan, se ei koske pelkästään meidän Katalonia, se ei koske koko Espanjaa. Nimenomaan tätä alleviiva espanjalaista kommunismia. Sul tema dell'autonomia catalana, io ripeto quello che ho detto prima, nel senso che secondo me la regola generale, quella su cui noi dovremmo lottare, sono stati l'uomo quelli religiosi, quelli etici, diciamo, in cui passare la parola, perché alla fine, come dire, per due ragioni. Una, perché stati monoetnici o monoreligiosi sono facili, e poi perché noi proprio, penso, come comunisti, lottiamo perché ci sia un mondo di eguaglianza tra le persone, e chi si parla. Con questo non voglio negare, è giusto che i catalani, con una cultura differente, eccetera, eccetera, abbiano un grande grado di autonomia. Io non so se veramente siano così repressi da dover necessità di indipendenza o se invece la domanda sia semplicemente causata dall'austerità buscata dal governo. Tu hai detto con autonomia, allora si toista sitä ajatusta puhuin tuossa aikaisemminkin, että yleisesti ottaen me olemme sitä mieltä, että monietniset, moniuskonnolliset valtiot, se on tie ulos tästä ongelmasta monista syystä. Ensimmäinen syy on, että monoetninen valtio hyvin helposti sortuu soviin. Sitten me kommunistina tietysti ajamme yhtenäisyyttä, haluamme toimia yhdessä muiden kanssa. Se tuli Katalonia. En tiedä, onko sorto niin hirveä ollut siinä Kataloniassa, että välttämättä ryhtyä irtautua Espanjasta, vai onko se tulos siitä kuripolitiikasta, jota Espanjan hallitus on harrastanut koko Espanjassa, koko valtio. Non sta a me decidere per i catalani e per gli spagnoli. Mutta minä en voi ottaa vastuuta, en voi tehdä päätöstä heidän puolesta. Sono loro che devono decidere. Io spero che loro vogliono continuare a lottare con gli altri spagnoli per la Repubblica e per un'Espagna più giusta, più uguale e speriamo socialista. Minä voin vaan toivoa, että he jatkavat oman taistelunsa muiden espanjalaisen kanssa, espanjalaisen tasavallan puolesta, oikeamman Espanjan, sosiaalisemman Espanjan puolesta. È vero una cosa, che purtroppo lo vediamo in Italia. La fine dell'Unione Sovietica, quindi un indebolimento della lotta di classe a livello internazionale, ha fatto esplodere l'indipendenza. La Lega Nord ha avuto grande successo dopo il 1989. Yksi asia on varma, palaan myöskin siihen, mitä mä sanoin aikaisemmin, ja Italiassa me nähdään, että Neuvostoliiton hajamisen jälkeen nämä niin sanotut autonomian pyrkimykset ovat kasvaneet. Liga Nord Italiassa syntyi vuonna 1991, heti, just silloin kun Neuvostoliitto oli kaatumassa. Come dicevi te, siamo un paese, io lo leggo così, che ha 20 regioni e potenzialmente 22-23 autonomismi, perché l'identità regionale delle città è molto forte. Italiassa on 20 eri maakuntia, ja jokaisella on oma identiteetti, osittain oma paikalliskulttuuri, voidaan puhua sitten, että meillä on tulevaisuudessa 20 eri valtiota. Noi continuiamo a pensare per l'Italia che dobbiamo restare uniti e chiedere
l'attuazione della nostra Costituzione repubblicana uscita dalla Resistenza in tutti i suoi articoli. Diciamo che lo sanno, la nostra Costituzione comincia dicendo l'Italia è una Repubblica fondata sul lavoro. L'articolo 1 ci dice l'Italia. Ja jatkan vielä sitä, että me ajamme tietysti Italian yhtenäisyyttä ja ennen kaikkea puolustamme Italian perustuslakia, joka syntyi vastarinnan toimesta ja jossa ensimmäinen artikla sanoo, että Italia perusti työhön. Italia artikolo 11 rifiuta la guerra ja perustuslain 11. artikli sanoi, että Italia ei hyväksy sotaa keinona ratkaista ongelmaa. Quindi l'Italia deve uscire dalla NATO, deve ritirare i soldati dall'Iraq, dall'Afghanistan, dal Libano, eccetera, eccetera. Eli Italian on lähdettävä NATOsta, Italian sotilaat on vedettävä pois Irakista, Afganistanista ja niin pois. E non c'è bisogno di essere comunisti per fare questo. È la nostra costruzione e tutti gli italiani devono lottare per questo. Quindi cerchiamo di diffondere il più possibile la lotta in difesa della nostra costruzione anche dagli italiani all'estero. Quindi ja teitäkseen tätä ei tarvitse olla kommunisti. Me pyrimme kaikki italialaiset, jokainen puolustaa tätä meidän perustuslakia, myös italialaiset, jotka asuvat ulkomailla. Due tonti muihin. Vielä kaksi luovaa. Okei, tänne on, siis ihminen tulee, niin kaukaa ja on niin paljon asiaa ja on semmoinen asia, että okei. Okay, allora chiita. Voglio ringraziare Tino Montaglia per l'invito. Tiene domande, scusa. Dovete proteggerla, farla crescere perché è una cosa importante. Tiene tanto suoia, cascata, tiene domande, sono tanti e vi ringrazio per le domande. E vi dico scusami. E vi prego di farmene ancora. Ja olen vielä siellä käytettävissä, jos on lisää kysymyksiä. Perché è un modo anche per me per conoscervi, per imparare e per portare in Italia, per aiutare quindi l'Italia a spendere da qui, portare in Italia che veramente la nostra scuola. Koska tätä kautta minäkin oppin ja tätä kautta minäkin voin viedä jonkun viestin Italiaan ja kertoo, mitä mieltä ollaan Suomessa. Thank you to the translator.